Tervetuloa Valon kanavalle. Tänään mä puhun anteeksi antamisesta. Mennään heti suoraan asiaan. Miksi sun pitäisi antaa anteeksi jonkun sulle tekemä vääryys? Kahdesta syystä. Sun terveyden takia, sun oman terveyden takia ja karman purkamisen takia. Nimittäin ne tunteet, joita me koetaan. Jos ne on tämmöisiä negatiivisia tunteita, niin ne varastoutuu meidän tunnekehoon. Ja purkamattomina ne alkaa aiheuttaa sitten myöhemmin kaikenlaisia kremppoja, vaivoja ja pitkäaikaissairauksia. Saattaa olla jopa niin, että ne kantaa elämästä toiseen piilevinä. Ja sitten ne saattaa aktivoitua esimerkiksi jostain traumaattisesta kokemuksesta uudestaan. Ja keho reagoi silloin hyvinkin voimakkaasti. Saattaa olla niin, että sä koet kaunaa, vihaa, katkeruutta, kateutta, mustasukkaisuutta jostain, mitä joku toinen on tehnyt tai mitä sä luulet, että hän on tehnyt. Ja sitten toisaalta voi olla, että sä koet syyllisyyttä tai häpeää jostain, mitä sä itse oot tehnyt. Mutta nää sä saat purettua antamalla anteeksi. Mutta se ei riitä. Sen lisäksi pitää saada purettua siihen tilanteeseen liittyvä karma. Ja sillä että karmalla mä tarkoitan, että se sama tilanne tuodaan elämässä eteen monta kertaa, kunnes sinä ymmärrät tehdä toisenlaisen valinnan. Eli muutat ajattelutapaas tai toimintatapaas. Muuten se sama tilanne toistuu, koska meidän on tarkoitus jalostua ihmisinä tässä elämässä, tässä ja muissa elämissä. Ja jokaisessa tilanteessa on aina kaksi osapuolta. Miksi mun pitäisi antaa jollekin anteeksi se vääryys, mitä hän on mulle tehnyt? No oletetaan vaikka, että otetaan tämmöinen lapsuusesimerkki. Vaikka, että sisko on rikkonut jonkun muulle rakkaan lelu ilman mitään järjellistä selitystä. Mutta voisiko esimerkiksi olla niin, että mä oon provosoinut häntä ensin? Tai voisiko olla niin, että siinä on joku pidempiaikainen kauna taustalla? Tahtoo nimittäin olla monesti niin, varsinkin meidän suomalaisilla, että me padotaan ja pinotaan ja kasataan kaiken näköistä ärsytystä ja vitutusta. Ja sitten sopivalla hetkellä joku asia katkaisee kamelisella ja räps. Sitten me toimitaan. Ja se ei muille ole välttämättä ilmeinen se syy, mistä se johtuu. Ja vaan katsoo, että oho, mistäs tämmönen tuli. Eiks niin? On varmaan tuttua monelle. Tai sitten otetaan toisinpäin, mistä voisi tulla niin kuin syyllisyys. Esimerkiksi, että mä oon lapsena leikkinyt naapurin pojan kanssa meillä kotona ja me ollaan vahingossa hajotettu mun isän kiikarit. Ja mä oon laittanut sen kokonaan naapurin pojan syyksi ja mulla on siitä syyllisyys. Sitten kun mä menen jälkeenpäin katsoa sitä tilannetta, niin että miksihän mä oon tehnyt näin? Niin sitten mä huomaan, että mä oon pelännyt mun äkkipikaisen isän reaktiota niin paljon, että mä oon pelastanut oman nahkani sillä, että mä oon laittanut kaiken naapurin pojan syyksi. Eli kyllä näissä aina vaan tahtoo olla kaksi osapuolta näissä tilanteissa, vaikka se ei aluksi tuntuisi siltä. Sen takia pitää antaa aina anteeksi, varsinkin itselle, varsinkin itselle. Syyllisyys ja häpeä. Ne tekee tosi pahoja tunnelukkoja. Jotkut tosissaan puhuu tunnelukoista, jotkut puhuu siitä, että tämmöiset tunteet, parotut tunteet, niin ne tavallaan tekee meidän energiakeskusjärjestelmään tukoksia, eli energia näiden sakrojen välillä ei virtaa ja niin poispäin. Mutta joka tapauksessa suurin osa pitkäaikaissairauksista ja tämmöistä varsinkin nivelvaivoista, ne johtuu
tämmöistä padotuista tunteista, joita ei purettu aikanaan. Mutta se karman purkaminen, se on tärkeää. Eli pitää analysoida ne syyt, mitkä johti siihen tilanteeseen. Ja mitä siinä tilanteessa oikeastaan tapahtui. Ja lopuksi anteeksi antaminen itselle ja muille, eli kaikille osapuolille. Otetaan tämmöinen esimerkki kuin hyväksikäyttö. Ja nyt mä en tarjota mitään pelkästään seksuaalihyväksikäyttöä, vaan ihan laajasti käsitettynä. Aika moni mielestä kokee tämmöistä hyväksikäyttöä esimerkiksi työelämässä. Eli kaikki tietää tämmöisen esimiehen, joka käyttää asemansa suomaa muodollista valtaa vähän niin kuin mielivaltaisesti. Eli käyttää valtaansa väärin suhteessa alaisiinsa. Koska alaiset antavat sen tapahtua. Jos he eivät antaisi, sitä ei tapahtuisi. Siinä on aina kaksi osapuolta. Tai ei se tarvitse olla näin päin, se voi olla toisinpäin. Esimerkiksi joku alainen käyttää viehätysvoimaansa hyväksi ja kietoo sen pomon pikkusormensa ympäri. Eiks niin? Jolloin hän saa semmoisia etuja, mitä toisella alaisella ei ole. Tai se voi olla kuin kollega, joka on taitava manipuloimaan ja esimerkiksi vuorotöissä. Siellä listalla on aina niitä ikäviä vuoroja. Niin tämmöinen taitava manipulaattori, niin hän käyttää hyväkseen näitä kilttejä ja uhrautuvaisia. Huomaa sana uhrautuvainen. Ja saa nämä tekemään sitten nämä ikävät vuorot aina puolestaan. Koska siellä on aina tämmöisiä uhrautuvaisia ja heikkotahtoisia, jotka antaa näin käydä. Ja nämä on aina testitilanteita ja oppimistilanteita kaikille osapuolille. Tätä hyväksikäyttäjää, vallankäyttäjää, sitä testataan, että osaako hän käyttää sitä valtaansa oikein. Minkälaisen valinnan hän tekee. Ja sitten tätä uhria testataan, että antaako hän käyttää itseään hyväksi. Mihin hän vetää sen rajan. Kannattaa muistaa, että aina täytyy pitää ensin huolta omasta hyvinvoinnistaan. Ei pidä uhrautua aina muiden puolesta. Mutta moni harjoittelee tätä koko ikänsä. Syitä tämmöisiin voi olla, että mitä siinä testataan, voi olla vaikka mitä. Tässä oli vain muutama esimerkki, miten se voisi mennä. Mutta se on aina tilanne molemmille puolille. Katsotaan, minkä valinnan tekee, koska meillä jokaisella on aina valinnan mahdollisuus. Se pitää muistaa. Ei pidä jäädä mihinkään uhrimielialaan. No miten sitä anteeksiantoa, miten tätä hommaa niin kuin miten tämän kanssa lähdetään liikkeelle? No kannattaa ehkä aluksi lähteä ihan tietoisesti miettimään sitä omaa menneisyyttä, että mitä juttuja siellä on semmosia, mitkä on jäänyt kaihertaan mieltä. Sitten analysoida ne, mitkä on johtanut siihen, syyt, mitkä on johtanut siihen tilanteeseen, hyväksyä ja antaa anteeksi kaikille osapuolille, erityisesti itselle. Ja sitten, kun on päässyt tässä jonkun verran eteenpäin, niin antaa sen jälkeen oman alitajunnan tuoda niitä pintaan. Varsinkin lapsuudesta tulee monesti tämmöisiä hyvin vähäpätösen tällä hetkellä katsottuna vähäpätösen tuntuisia asioita, mutta ne ei ole ollut vähäpätösiä silloin välttämättä. Eli kannattaa suhtautua huumorilla ja lempeydellä näihin, mitä alitajunta nostaa, käsittele ne ja anna anteeksi. Ja sitten kun sä katsot jossain vaiheessa, kun sä oot tehnyt tätä tarpeeksi kauan, sä mietit omaa menneisyyttäs, niin se on kuin tyyni meri. Sieltä ei niin kuin mikään pulpahda eikä nouse erityisesti pintaan. Ja sitten kun sä oot, no voit tehdä myös niin, että aluksi kaivat semmosia muiden tekemiä vääryyksiä. Tai niin kuin sinä ne koet. Se voi olla, että se toinen ei ole ollenkaan kokenut tekemänsä vääryyttä, mutta sinä olet kokenut näin. Käyt ne asiat ensin läpi ja sen jälkeen siirryt itse
tekemisiin, vääryksiin tai asioihin, jotka on aiheuttanut sulle syyllisyyttä ja häpeää. Naiset on hyviä multitaskaamaan. Naiset voi tehdä näitä ristiin rastiin sekaisin kaikkea. Ja älä ota elämää liian vakavasti. Suhtaudu lempeästi ja armollisesti itseesi ja muihin. Ja nyt tähän loppuun vielä bonus, kun oot jaksanut seurata näinkin pitkään. Sen lisäksi, että ymmärrät, hyväksyt ja annat anteeksi, niin kokeilepa siunata kaikki osapuolet valolla ja rakkaudella, jos uskallat. Ja tämän myötä minä siunaan sinut valolla ja rakkaudella. Hei hei.